osallistua arvontaan. Yksi seuraa IG:ssä Olavi-mukaan pelaajalle. Kaksi, kommentoikaa jokaiseen joulukortin sarjaan. Kolme, tilatkaa kanava. Arvonta päättyy 25. joulukuuta. Teen siitä edellisen videon. Nyt. No niin, moi! Se on Olavi mukaan pelaajalle, moi! Ja nyt olet kolmas luukku päällä. Siis käynnissä. Mutta tänään lähdetään testaamaan Lightning. Blink. Ja tämäkin on ymmärty Venäjältä, niin kuin melkein jokainen. Jokainen juoma, mutta näitä vain. Aukasi maan. Mille veikkaus tää on se, mutta eikä juon välistä. Niin on kaikki. Mille. Joo. Joo, moi taas. Tää on hyvä. Tää tulee. On kyllä. Mutta annetaan tölkille 4-5. Tosi hieno itse. Komia. Ei. Ja siis väli on 2-5. Ja maku saa. Annetaan 3-5. Ja jälleen kamera viittää mausteen. Näin joo, eli nyt on tosiaan Kangri ja... Eikö Kangri ja Ladio ja... Se voiti taas. Mitä? Se alko... Keikki. Jaa, en tiedä. No. Aika jännä. Aika... Kuohuomu. Elikkä siis Kangri ja Ladio. Aika voimakas, etten sanoisi. Joten annan tälle 1-5 ja kamera ihan nauraa. Itkee kun minä käysin. Mutta joo, elikkä 1-5 maustettuna. Ei hyvä. En suosittele kellekään. Joo, tuon vekinnavainen mies. Tai joku kanava ruoka. Mutta joo, tosiaan. Eikä mä oikein sen kummempaa. Tykkää video ja työ kanavan, jos on näitä tehnyt. Ja muista kommentoida, jos on osallistua arvon tähän. Ja joo, se olisi huomiseen. Läksä on 4. Kyllä. Ground shit.